Olen tässä valmistautumassa huomisaamuna lähtemään markkinoille Ouluun. Olen laskemassa hevosille vesiä. Kävin just hakemassa ne laitumelta. Ja... vai mitä Ville? Vai mitä Ville? Nyt onkin sellaiset pikamarkkinat. Pikamarkkinat äitillä. Niin on pikamarkkinat äitillä. Ääk. Ihan kuulossa. Niin. Kävin hakemassa isältä auton lainaa. Autoni on siis vieläkin korjaamolla. Ja rupean pakkaamaan sitä tässä. Yritän myös saada unta sitten jossain vaiheessa, koska 4 on herätys aamulla. Nyt onkin tosi jännittävää nähdä se. Nimittäin mulla ei ole aikoihin ollut näin pientä tilaa kuin 1 pöytäpaikka. Ja mulla lähtee vain 1 pöytä mukaan. Mulla on normaalisti ollut 2 tämmöistä pöytää niin kuin kulmassa. En ole ihan varma kuinka mahdun, ja mitä laitan esille, mutta laitan jotain. Katsotaan minkälainen tulee. Kello on 3:15. Ja ihan yhtä pahalta tuntuu nämä aamuheräämistä kuin aina ennenkin. Vai mitä se ei? Sinusta ei tunnu. Mitä se on? Kenestäkään muusta ei tunnu aamuheräämiset tämmöiseltä. Olipa kerran mekko lähtee päälle. Se vähän kutistui, kun mä pesin sen, mutta siitä se venähtää takaisin mittoihinsa, kun se on päällä. Toivottavasti se ei ole kauhean kuuma, koska tää on tosi lämmin tämä mekko. 5 minuuttia aikaa lähteä. Mä en todellakaan tiedä, onko mulla kaikki jo. Te olette vähän vinossa nyt, en saanut teitä suoraan. Mutta Oulua kohen. Mun kulut on tältä kerralta noin 175 €. Ja mä toivon, että se ylitetään moninkertaisesti, jotta mä saisin palkkaa tältä päivältä ja niin, ois kiva. Katsotaan miten käy. En oo ikinä kuullutkaan aikaisemmin tästä tapahtumasta kuin Ilon valkeat. Mutta se sattui eteen. Ja mulla oli kalenterissa tyhjää, niin ajattelin lähteä. Katsotaan, miten käy. Mulla on vielä joku 140 kilsaa matkaa. Siis mä luulin, että äsken niinku tuolla vähän kauempana, niin et hirvi olisi mennyt tien yli. Mut sit kun mä käännyin katsomaan tonne mettään päin, mä olin silleen, poro! Ja silleen, ei täällä korkeuksella ole poroja. Se oli ilmeisesti se metsäpeura. Siis ne näyttää aivan poroilta. Herranjestas. Hirmuset sarvet ja kaikki. Mahtava. 25 kilsaa matkaa. Kohta perillä. Taas uudessa paikassa. Nyt täytyy sanoa, että mulla ei ole minkään maailman hajua, että minne mun pitää mennä, koska ei ole mitään kylttejä. Tossa mihin navi ohjas. Ei siinä ole mitään semmoista rakennusta. On mä nyt ainakin Oulussa. Pitää ruveta vähän katsomaan sähköposteja. Se oli tämmönen ihan pieni rakennus tässä, jota en huomannut. Juukkavaaratalo. Laitas kahtoma. Mä niinku oikeesti lähdin tänne paikalle silleen, että mulla on mun kaikki tavarat mukana. Ja mulla on vaan 1 pöytäpaikka, joka on tosi pieni. Niin mä oon nyt ihan silleen, että miksi mä en niinku yhtään karsinut. Mutta no, toivottavasti on paljon väkeä ja paljon myyntiä. Joo, koruja ei mahtunut, siis korviksia. Ainoastaan laitoin nämä perhoset. Ja sitten noita muutamia kaulakoruja, mutta muuten on, sanotaanko, että aika pieni tilaa. Seuraavan kerran note to myself, ota 2 pöytää, jos niinku on semmonen olotila, tai sitten ihan runsaasti pitää niinku karsia. Nytpä ne alkaa. Tilannekatsaus. Nyt on päässyt niinku +/- kello on 1:30. Semmonen tilanne. Aina ja mun toisesta korvasta lähti kuulo. Siis se vähän niinku rutisee, ihan niin kuin se olisi vettä korvassa. En mennä kuulla asiakkaita. Alkaa hiljenemään.
Toivottavasti tulee vielä semmonen loppuryntäys, koska ei olla vielä mitenkään erityisen hyvissä tuloksissa, mutta nämä on ollut ihan lämminhenkiset messut kuitenkin. Että silleen tunnelmasta en valita. Päivä ohi. Ei mikään huippumyynti. Kyllä mä kulut sen pois. Mutta ei tarvinne paljon tuntipalkkoja laskea. Mutta käydessä on tärkeästi ruokaa. Pikkusen hirvitti tänä päivänä tuossa, kun oli tuommoisia vähän hiljaisia hetkiä välillä. Sitten mä kävin katsomassa sähköpostia. Ja mulle oli tullut Tampereen kädentaitomessujen paikkamaksu 90% siitä paikkamaksusta. Siihen tulee vielä 10% lisää. Se oli joku outo juttu, että ne niinku sen jotenkin jostain syystä haluavat laskuttaa tolleen omituisesti. Mutta se paikkamaksuhinta 536 €. 3 päivän messut. Airbnb on varattu. Voin kertoa, että kulut sinne on noin 800 € pelkille messuille. Niin siellä saisi tulla ihan jonkun verran myyntiä. Meitä lähtee, minä ja minun äiti lähtee mukaan sinne, koska ei siellä pärjää itekseen. En tiedä, että mitä ajattelisin itse tästä, että onko tämä ratkaisu ihan hillittömän typerä vai ei. Kallis se on ainakin, jos ei niinku muuta. Joo, katellaan. Minä lähden suunnistamaan kotiin. 3,5 tuntia. Niin mä oon kotona. Kello on 6. Ei pahaa. Siis 9:30 on se suurin piirtein kotona. Vitsi miten kiva. Joo, mä lähden ennen kuin rupeaa pakastumaan, koska kesärenkaat alla, vaikka ne onkin kuulemma uudet kesärenkaat, niin silti ei ole kiva ajella pakkasteilla kesärenkaissa. Mä oikeasti laskin eilisen mun 16 tunnin työpäivän, että paljonko mulle jäi kätteen. Kulujen jälkeen siis myynnillisesti olisi ollut semmoinen ihan jees. Mutta ylivoimaisesti suurin osa, mitä mä myin, oli elintarvikkeita ja pakkoja, joissa mulla on kaikista huonoin kate. Niissä on kateprosentti noin 30-40%, mikä mulle siitä jää. Niin 16 tunnista, tai siis se on noin 20 €, minkä mä tienasin eilen kulujen jälkeen. Ja se 20, kun jaetaan tuolle 16 tunnille, minkä mä olin tuolla töissä. Otetaan huomioon, että siitä lähtee kuitenkin myös verot vielä. Auta armias. Joo. Ei tämä yrittäjyys silleen aina mitään hirveä herkkua oo. Ei siinä. Ei siinä. Kiva tästä joskus saada myös palkka itsellänsä, mutta jos mä vielä joku päivä ja tapahtuma oli siis oikeasti tosi lämminhenkinen ja mukava, ei siinä mitään. Mutta ihailijoita oli paljon. Kiitos heille siitä, koska onhan se nyt paljon kivempaa saada siis ihailua tuotteistaan kuin silleen, että hyi, mitä nämä on. Niin. Mutta jospa se tästä vielä. Hauskinta on ehkä se, että siis mä oon aloittamassa uutta harrastusta taas. Mä ostin tämmöset niinku puukon ja tämmöset kaiverusjutut. Ja tää kaiveruspuukko. Sitten tämmönen taltta-systeemi. En tiedä sille nimeä. Ja sitten tämmönen niinku sen
vaikka lusikassa sen kuppiosan kaiverusjuttu. Nämä on superteräviä. Ja sitten siellä paketissa tuli 3 kappaletta laastareita. Silleen, että tiedän mihin varautua. I got me wood. Mä vähän rupean testailemaan. Tää on just semmoista ihanaa meditatiivista puuhaa, jota mä oon toivonutkin tekeväni tässä viime aikoina. Tästä tulee lusikka, ehkä vielä joku päivä. Mä haluan tämmöisen teelusikan kokoisen teelusikan. Siis millä mä voin kaikkea yrttejä ja muuta annostella. Tää on vielä vähän rouhea. Mun pitäisi hankkia, tai siis etsiä, mulla on jossakin, siis näille vuoluvälineille, näitä pitäisi aika usein teroittaa. Mulla on jossakin semmonen itse tehty, siis semmonen, mikä se nyt on? Mä en tiedä sen nimeä, mutta siinä on nahka niin kuin päällä ja sitten siihen laitetaan semmoista ainetta, joka on vähän semmoista hiovaa ainetta ja sitten tätä terotetaan siinä nahkan päällä. Niin pysyy terävänä tämmöiset vuolupuukot. Tää on pikkusen kerennyt kuivua. Tää on siis koivua ja vissiin tämmöisillä välineillä niin lusikoita tehdään yleensä semmoisesta aika tuoreesta puusta, niin se on helpompaa kaivertaa. Mutta tämä on vähän ehtinyt kuivua, niin tämä on aika kovaa. Mutta sitä mä en niinku ymmärrä, että semmoiset oikeasti pro-vuolijat, niin ne saa tästä pinnasta semmoisen, että niitä ei tarvitse käyttää hiomapaperia, vaan ne pystyy vuolemaan sen pinnan semmoiseksi tasaiseksi. Ehkä vielä joutuu muutaman lusikan tekemään ennen kuin tämmönen on mahdollista. Mä tykkään muutenkin ihan hirveästi käyttää kaikkia tämmöisiä käsityövälineitä, jotka ei oo jotka ei oo moottorisoituja. Että pystyisinhän mä tekemään lusikoita remelillä, mulla on semmonen tuolla. Mutta tässä vuolemisessa niin tästä vaan irtoaa tämmöstä purua, jota mulla on nyt lattiat täynnä. Mutta tää ei pölise. Mun ei tarvii käyttää tässä mitään hengityssuojaa, koska tästä ei tule hienoa pölyä. Sen takia ja myöskin se, että tästä ei kuulu mitään ääntä. Ja mä oon jotenkin aika herkkä kaikille äänille. Mua ärsyttää kaikki semmoset kovat äänet, jota laitteista kuuluu. Sen takia mä en oo hirveän hanakka käyttämään mitään sähkötyökaluja. Tästä piti tulla semmonen käärme, joka on tämän tavallaan lusikan kahvan ympärillä. Mutta mä totesin, että jos nyt aloittais jostain vähän helpommasta, niin mä yritän saada nyt tästä tehtyä vaan käärmeen. Siis en tiedä mitä tästä tulee, mutta katsotaan. Tää on mun ensimmäinen lusikkani. Tää peukalo on tosi kovilla, koska mähän en siis vielä tiedä tähän oikein semmosia kunnollisia tekniikoita, mutta mä työnnän tällä peukalolla terää sitten, kun mä tarviin tämmöistä pientä tarkkaa, niin sen saa jotenkin tehtyä silleen tarkemmin, kun sinne käyttää molempia käsiä. Mutta meinaa tulla rakko tuohon. Johonkin suuntaan se puu ei leikkaannut kunnolla tai vuollut kunnolla. Niin tässä on hyvin hauska testata aina, että
Mikä on se suunta, missä saa semmoisen tasaisen jäljen? Yksi asia, mikä multa puuttuu, niin on semmoinen veistokirves. Sillä kun tehdään tää aihio, niin sillä veistokirveellä pitäisi saada tehtyä mahdollisimman pieneksi se aihio siihen sun piirtämään kaavaan, jotta ei rasiteta niin paljon käsiä tällä vuolemisella. Mulla on ihan vieläkin jatkunut semmonen olotila, että mä en jaksa hötkytä enää niin kuin mihinkään suuntaan. Osa minusta, varmaan se suorittaja minä on siellä silleen, mutta kun meillä olisi ihan hirveästi tehtävää, mä että no niin, on. Mutta mä teen tässä pikkuhiljaa asioita ja mä jotenkin niinku tuntuu, että mä oon kyllästynyt siihen semmoseen kiirehäsläykseen, mitä mä teen toisinaan tosi paljon. Ja mun mielikuvissa siellä mun suuressa permakulttuurisessa puutarhassa ja suuressa noitametsän pajapuodissa, niin mä en elä semmoista elämää, että mä häslään koko ajan ja mulla on kiire koko ajan, mä teen koko ajan valtavasti asioita, vaan mä elän semmoista, että mä oon rauhallinen, rauhassa, teen asioita paljon kyllä, mutta että siellä säilyy semmoinen tasapainoinen rauha niin kuin niissä asioissa. Niin jotenkin tuntuu, että se ehkä upposi tajuntaan nyt, että mä en voi yrittää luoda mun unelmaelämää sähläämällä ja kiireellä, jos se mun unelmaelämä ei sisällä sitä sähellystä ja kiirettä. Niin se ehkä niinku upposi kaaliin viimein ja vihdoin. Mä oon saanut tehdä jo 2 voimakorttia ja tarot-tulkintaa kirjeenä. Ja nämä on ollut tosi ihania tehdä, koska on ollut tosi mielenkiintoista ensinnäkin nostaa kortteja vieraille ihmisille ja tulkita niiden sanomaa ja kirjoittaa kirje semmoisella lempeällä otteella. Ja tämä on tuntunut tosi mukavalle, tosi kivalle. Ja mä tykkään tehdä tämmöistä intuitiotyöskentelyä ja mä toivon, että ne ihmiset, jotka vastaanottaa sen kirjeen, niin ajattelee sitä silleen avokatseisesti ja myös niin, että mitä ajatuksia se kirje nostaa heidän mieleensä. Että resonoiko siellä joku, tuleeko ihan vastakkaisia reaktioita vai mitä tapahtuu. Suhtaudun näihin kirjeisiin silleen, että ne on semmoinen lämmin henkäys ystävältä, joka haluaa sulle hyvää. Ja lue ne rauhassa, mietiskele, pohdiskele, mitä se kirje sulle kertoo. Onko siellä jotain semmoista, että mitä haluat ottaa vastaan juuri nyt? Ja pidä ainakin semmoinen, että se on semmoinen kirje, joka tuo sulle hetken levollista rauhallisuutta, kun sä luet sitä. Koska kuka enää näinä päivinä lähettää kirjeitä ja pääsee lukemaan niitä. Ja haluaisin myös sanoa, että tämä voimakorttitulkinta, että jos sä oot semmoinen ihminen, jolla on jo kaikkea, ja sä et halua lisää tavaraa,
ja sä haluaisit silti tukea Noitametsän toimintaa, niin tämä kirjahan on siis erinomainen keino siihen. Mä oon hinnoitellut sen niin, että se ei ole, niin kuin mulla menee siihen paljon enemmän aikaa, mikä sen hinta on, mutta mä haluan pitää sen semmoisena lähestyttävänä hintana, että se on myös semmoinen, se voi olla myös semmoinen Noitametsän kannustushinta. Niin kiitos. Kiitos, jos saan tehdä sulle tulkintoja. Nämä on ihania. Oh my. Mä sain juuri lähetettyä 3 kuukauden kirjanpitoasiat kirjanpitäjälle. Ja tää on oikeasti niin monen tunnin homma. Mä lähetän ne hänelle siis sähköisenä. Ja kun mä en oo mikään semmonen hirveän järjestelmällinen, mulla on ne kyllä, mä oon jo oppinut silleen melkein 15 vuoteen, että säilytän ne kuitit samassa paikassa ja sitten kun paljon tulee sähköpostiin, niin mä annan vain yhden sähköpostiosoitteen, että minne mulle tulee kaikki niin kuin laskut ja muut liittyen firmaan. Mutta on niissä silti, sieltä kun lähtee tiliotteesta selaamaan, että jaahas, että mitähän sitä on tullut tehtyä. Ja mulla on siis alvimaksu 3 kuukauden välein. Niin ihan hirveä revohka. Mutta nyt se on tehty. Nyt ei tarvitse vähän aikaa miettiä. Mä aina tässä vaiheessa myös mietin, että jos olisin fiksu, niin aina kun 1 kuukausi menee, niin mä tekisin sen 1 kuukauden alta pois. Mä en oo koskaan jaksanut tehdä sitä. Joten en pistä suuria toiveita itselleni myöskään tässä vaiheessa siihen, mutta se on nyt tehty. 3 kuukauden alvihommat. Ne, jotka ei pidä kirjanpidosta, niin tietävät sen tunteen, kun sä saat sen tehtynä semmoinen, ihanaa. Ja siis mulla on luojan kiitos kirjanpitäjä tätä nykyään, mun ei tarvii ruveta niin kuin laskemaan niitä itse. Koska minähän en osaa käyttää mitään tällaisia sähköisiä järjestelmiä, vaan minulla oli niin kuin ruutupaperityyppinen ratkaisu tässä hommassa. Joo, piti ruveta laittamaan nuohojalle viestiä, että ei tässä nyt kaikki ole ihan oikein tässä minun leiviuunissa, kun nyt on niinku 6. lämmitys tälle syksylle. Ja se ei yksinkertaisesti vaan vedä. Niin kun se on palannut 3 tuntia, niin se yhä vieläkin niinku puskee savua sisälle, kun mä avaan luukun. Ja se ensinnäkin, että se palaa 3 tuntia, niin on jotakin ihan käsittämättömän kauan. Niin ei tässä nyt kaikki ole. Siis mulla on nuohottu nuo uunit kesäkuussa. Niin ei ole kaikki ok. Pitää kutsua nuohoja. Sitten. Kyllä mä oon tässä, kuulkaa, ihan oikeasti miettinyt, että mikä nyt on tämä, että hajoaa joka saatanan kohta. Niin kuin ei ole mitään muuta kuin hajoamista hajoamisen perään. Niin kuin silleen, että what the fuck is happening right now? Ja nyt jos tämä on jonkun saakelin planeettojen tekosia, niin kuin minä olen nähnyt semmoisia reelsejä nyt paljon, jossa on, että Pluto on jossain kohdassa ja voisi alkaa kalppia pikkuhiljaa vittuun siitä kohdasta. Mulla meinaa mennä hermo siihen, että niin kuin yksinkertaisesti niin kuin mikään ei pysy kasassa. Kaikki hajoaa käsiin. Mä en jaksa enää. Siis onko muilla tämmöistä? Onko tämä joku ihmeellinen suma nyt, mitä vaan on? Mutta tapahtuuko tätä muille? Mä en enää ymmärrä, että joo, ne on materiaalisia asioita, mutta nyt saatana voi olla silleen, että joka päivä jotain uutta hajoaa. Niin tässä alkaa olla sellaiset positiiviset ajatukset kaukana kohta, kun syy siihen, miksi mä oon täällä vähän kyyryssä, on se, että mulla ei taaskaan vedä uunit. Ne paloo tosi iloisesti vartin. Ja sitten ne rupeaa taas tunkemaan savua sisälle. Nuohoja ei vastaa mulle. Toivottavasti se vastaa jossain vaiheessa tässä päivällä. Mutta ihan niin kuin se hällä ei olisi kiireitä niin kuin nyt tässä syksyllä.
Voi ihan vitun sen. Mä oon öljyämässä näitä mun lusikoita. Ja yhä edelleen olen sitä mieltä, että silloin kun ahdistaa ja ketuttaa, niin rupeaa vuolemaan puulusikoita tai viimeistelemään niitä, niin johan häviää ahdistukset. Mä hioin nää tuolla ulkona. Mulle on tulossa postissa semmonen kunnollinen hengityssuoja, joka estää kaiken pikkupölyn pääsemisen keuhkoihin. Mulla ei ole ollut sellaista kunnollista vielä. Mutta nyt se on tulossa. Ja ulkona tää pitää tehdä joka tapauksessa, koska mulla ei ole täällä sisätiloissa semmoista imuria tavallaan, mikä estäisi sen hienon pölyn pääsemisen tänne huoneeseen. Siinä on mun ensimmäinen käärmyläislusikka. Se jätetään kuivumaan. Tää on siis tämmöstä lelu, huonekalu ja elintarviketurvallista vahaa tai öljyvahaa. Ja tässä on pellavaöljyä mukana, joten tämän kanssa pitää olla silleen tarkkana, että ei jätä niitä liinoja tai siveltimiä. Niissä on siis aina se itsesyttymisvaara. Joten pitää muistaa se. Tässä on mun toinen tekemä lusikka. Tää on leppää. Tässä on kiva tämmönen punertava väri. Tää on nyt vähän tämmöistä testiä, että mä en tiedä, onko nämä kuivunut tarpeeksi, koska nämä oli vähän semmoista puolikuivaa silloin, kun mä tein nämä. Mutta mä kokeilen ja testailen, että minkälaisia näistä mistäkin materiaalista tulee ja kestääkö ne miten hyvin ja jne. Tässä on nyt nämä kaksi lusikkaa, tämä käärme ja tämä kiekura, niin nämä on teilusikan kokoisia. Ja sitten mulla on tämä sienilusikka, niin tämä on ruokalusikan kokoinen. Tästä tulee kaunis. Katsotaan, säilyykö tämä väri näin punertavana, kun tämä öljy kuivuu. No, mutta ihan varma, pitäisikö tässä käyttää hanskoja. Onko tämä minkälaista evästä? Mutta jos tämä on niinku elintarvike- ja leluturvallinen tämä öljy, niin eihän se nyt tietysti luulisi, että se mitään järkyttävää evästä olisi. Mistäpä minä tiedän? Pitäisi varmaan lukea käyttöohjeet ensin. Nyt kun, niin kun olette varmaan huomannut, että viime aikoina, mulla on tänä syksynä oikeastaan ollut teemana se, että kaikki hajoaa käsiin tyyppisesti. Mä sain mun auton jo vähän takaisin, se ei ole vieläkään kunnossa. Siinä on vielä jotain vikaa ja sitten jakohihna pitää vaihtaa. Se ei ole vikana, mutta siis ajokilometrit ovat tulleet täyteen, että se on vaihdettava, että se ei mene rikki. Niin vielä joutuu autoa jonkun verran tässä remppaamaan ja toivottavasti saadaan kuntoon, koska mä rakastan minun autoani. Se on ollut mulla viimeiset 7 vuotta ja mä en halua luopua siitä. Mä en kykene siihen mahtuu mun markkinatavarat ja se on ihana ajettava. Niin mä tykkään siitä. Ja sitten mun uunit, tai leivin uunini, niin ei vetänyt yhtään. Siis se oli ihan järkyttävää nämä ensimmäiset lämmitykset. Ensimmäiset 6 lämmitystä, niin se uuni ei vaan ruvennut vetämään. Ja mun piti kutsua nuohoja. Ja se sitten tuli. Mulla on kesäkuussa nuohottu nämä piiput. Hän tuli ja sanoi, että kävi tuolla katolla ja kävi kaikkea. Ja se, että joo, että
täällä on jäänyt, että tämä uuni on aika hankala nuohottava, että hänellä oli harjoittelija mukana, että täällä on jäänyt tänne uunin jonnekin tuonne mutkaan sen verran karstaa, että todennäköisesti se johtuu siitä, että tämä menee takuuseen. Mä olin silleen, että jes, ei mitään. Ja sitten se sanoi, mutta. Mä olin silleen, älä sano noin, ei, en halua kuulla, vaikka pakkohan minun on se kuulla. Se kun kävi tuolla katolla kattoo taskulampulla tai valolla tuonne piippuun, niin mulla on tuolta yläkerran kohdilta, mulla on siis yläkerta ihan kylmänä, sieltä kohdilta on syöpynyt se muuraus niin kuin tiilien välistä, mikä tää on, saumat, niin syväksi, että se sanoo, että ei ole vielä tämän syksyn juttu, mutta ensi kesänä piiput tai hormit pitää päällystää jollain valulla uudestaan. Minä varovasti kysyin, että paljonko on hinta-arvio. Niin 2 hormia, noin 2 tonnia. Olin silleen, okei. Vähän aikaa hengittelin ja olin silleen, että pakkohan se on hoitaa herranjeesta. Sehän niin kuin elintärkeää on se, että uunit toimii omakotitalossa, vanhassa omakotitalossa. Niin luojan kiitos, mä sain tietää siitä nyt, että mulla on ensi kesään asti aikaa. Mutta tästä pääsemme siihen, että mulle kun on ruvennut tulemaan näitä YouTube-tuloja, mainostuloja, niin mä tiedän, mihin se raha on menossa. Ja mä aion, heti kun ne sieltä maksaa jotakin, niin mä aion siirtää sen suoraan semmoiselle toiselle tilille pois minun käyttötililtä, jonnekka mä aion kerätä Satun katastrofirahaston, josta mä pystyisin kenties toivottavasti maksamaan sitten uunin pinnotuksen ja auton korjauksen. Ja tiedätkö, tämmöiset, niin kun mulla on pesukone aivan viittävällä menossa rikki ja tuota ei pysty enää korjaamaan. Mä oon korjannut sen niin monta kertaa, että nyt se alkaa olla siinä kuosissa, että mä alan uskoa, että sitä ei enää nyt kannata. Niin semmonen, mä aion olla aikuinen ja perustaa Satun katastrofirahastotilin, joka on just näitä tilanteita varten. Ja mä aion käyttää sinne YouTuben mainostulot suoraan, mitä käteen jää sitten kaikkien verojen jälkeen. Niin ne menee hyvään tarkoitukseen. Kiitos, kun katsot näitä videoita. Niin saahan Satun uuni korjattua. Ja auto. Ja pesukone. Ja toi liesituulettimen moottori. Ja kaikkea muuta tämmöistä pikkukivaa. Niin kiitos.